Meteoriitti on tulossa maapalloa kohti. Keltainen auto. No mennä. Turpa kiinni. Tulee nyrkke! Sitä ammuttiin päähän. Mä näen sut. Voi vittu. Nyt se käy päälle. Et uskalla. Tapaa se ennen kuin se lisääntyy. Lähetäkää kyytti! Sä soit niinku joku vitun toukka. Virtahevon pilli. Mielenterveyden heikkeneminen. Laudalla selkeä. Moikka. Tää on nyt ihan rauhassa. Pelkkää paskaa. Kyrpäni on kuin hirvellä. En vitussa. Mene ulos täältä! Mitä vittua? Pyöri niinku cello. Oh. Hakkaa se! Ihan varmasti usko. Äkkiä kun tuota poikien petriät perset. Se on avaa ihan. Me homoparturri. Tai minun kikkelistä. Kotiin. Älä tuu lähemmäs! Hummutata! Mulla on hyvä perse. Voi vittu, Jari! Perkele se pölse alemmas! Akko neliselkä on vaan pumppuhaulukko. Jari, sinut pitää nyt tappaa. Ota minut. Pekka on erilainen. Tuo on monopolinappula, vie vittu. Vitun läski, turpa kiinni. Ala kertoa rotta! Rommatti kätteni, saahan kunnon show.